No, kyllä mä uskon, että ne suunnilleen tietää. Et voi olla tietenkin jotain, mistä ne ei tiedä. Mutta tota, kyllä ne suunnilleen tietää, koska mä käytän semmoisia sivustoja, mitä muutkin nuoret käyttää. Et. Että kyllä niin silloin tietää, mitä palvelut käytetään, niin sillä tiedä, mitä mä itse palveluissa teen, niin kuin siitä on mitään käsitystä, koska kumpikaan niistä ei käytä Facebookia eikä Instagramia eikä mitään, niin varmaan sikäläinen ei tiedä, mitä mä teen siellä. Tietää, että en mä käy missään mysteerisillä sivuilla tai mitään. Se on aika perus, että välillä harvoin Facebookissa ja tollaista, missä nuoret yleensä käy. Kyllä mulla suurin piirtein on. Että voisin tietenkin tarkemminkin seurata, mutta kyllä mä luulen tietäväni. Että sen verran yritän kysellä ja olla mukana siinä ja olen itse asiassa niin kuin neuvonut sitä netin käyttöä. No kyllä mä sen aika hyvin vielä ainakin toistaiseksi tiedän, mitä hän siellä tekee. Tai ainakin sen tiedän, että millä sivustoilla hän siellä pyörii. Kyllä mä aika tarkkaan tiedän, miten se siellä puuhailee. Se pelaa paria peliä ja siinä se sitten on. Ja kuuntelee YouTubesta musiikkivideoita. Silleen, niin kuin, ei äidi silleen, että se antaa silleen käydä, eikä se silleen kysele niin kuin kauheasti, että missä mä käyn tuolla. Jonkin verran tulee kyllä keskusteltua, että kuinka paljon mä käytän sitä nettiä ja mihin mä käytän, mutta ei kauheasti kuitenkaan. Ja se on silleen kiinnostavaa, että kumminkin netissä pystyy leviämään kaikki asioita aika nopeasti ja sitä käytetään niin hirveästi, että siitä on ihan hyvä silleen puhua, mutta kyllä mä niinku silleen olettaa, että mä niinku tiedän silleen, mitä riskejä ja velvoitteet netin käyttöön sisältyy. Mä niinku uskon, että mä osaan niinku käyttää sitä ilman, että mun tarvii niinku huomauttaa sit silleen. No lähinnä se on se, että se tulee huomattua. Että olihan silloin, kun he oli pienempiä, niin olihan näistä aiheista puhetta, että missä saa olla, missä sivustoilla, missä ei ja näin. Mutta ei, tänä päivänä se on ihan siihen, että mä vaan huomaan, että aha, nyt ollaan tuolla ja tuolla. Että. No tota, me keskustellaan aika paljon muutenkin kaikesta ja mä oon yrittänyt pitää sellaisen niin kuin suoran yhteyden ja keskusteluyhteyden ja sen, että ei ole tyhmiä kysymyksiä. Ja mä yritän olla kiinnostunut poikani asioista ja niin kuin hänen ja hänen kavereittensa asioista. Joo, kyllä aika paljonkin. Me ollaan mun mieheni kanssa molemmat IT-alalla, että tietysti sit nämä tämmöiset asiat on meille aika tuttuja. Ja ollaan kyllä tosi paljon niin kuin terotettu sitten lapselle, varsinkin kun hän haluaa esimerkiksi downloadata jotakin juttuja sieltä ja pyydetään rekisteröitymisiä ja sun muita, niin me ollaan tosi tarkkoja kyllä oltu hänen kanssaan, että ei niin kuin hankita mitään tämmöisiä palveluja nyt niin kauan, kun hänellä ei ole niin kuin itsellä käsitystä siitä vielä, että mitä kaikkea voi tehdä ja mitä ei voi. Aika tarkkaa kontrollia pidetään. Tiedän. Mä ainakin tiedän, mitä iskä tekee, mutta äiti sen niitä. Ja varmaan pankkijuttuja pääasiassa, tommosia laskujuttuja. Varmaan katsoo tietoja. Spotify tai tuommoista. No, ehkä tiedä vähemmän, kun ne tietää mun netin käytöstä. Et kyllä niin varmaan jotain salaisuuksia sieltä löytyy, mistä mä en tiedä. Kyllä ne tietää. Mulla on niin pienet nämä kuviot, missä mä oon netissä, että mä oon Facebookissa. Mulla on koiraharrastuksen kautta siellä ystäviä, että mä oon heidän kanssa siellä jonkin verran. Ja sit lähinnä ihan netissä vaan niin kun seuraa maailman tapahtumia. Apua. No, mä käytän aika paljon työkseni nettiä, niin ihan tiedonhakua. Mut kyllä mulla on, kyllä se tiedät, että äiti on Facebookissa. Meillä on tietokone on niin kuin sillä tavalla hyvin avoimessa tilassa kotona, että se niin kuin näkee kyllä kaikki koko ajan, missä sitten kukakin siellä käy ja miten sitä käyttää. Että, mutta ei häntä varmaan kauheasti ole tähän mennessä. Mä uskon ainakaan, että hän on kiinnostanut se, että mitä me siellä tehdään. Enemmän kiinnostaa ne omat pelit.